Tervetuloa minunkin puolestani Professional Amatöörien matkaan kohti Saksaa ja Raisbrennen festivaaleja tällä kertaa. Mitä veikkauksia, mikä meidän vuokra-auto? Hyundai! Tultiin raveihin. Tuolta tuo meidän hevosrekka saapuu. Joku muukin tulossa tänne. Joo, me huomattiin ihan samat. En oo ihan äsken nähnyt tollasta jonoa autotapahtumaa. Ei oo Suomessa. Ei oo. Käy vaan ottaa sisältä rannekkeet ja päästään sit portista. Siellä ne on valmiina. Koko tiimi löysi tiensä pelipaikoille ja seuraavaksi onkin aika pystyttää leiri. Niin, se olisi helppo tehdä nyt. Niin laitetaan nuo sivuseinät. Seinät ekaa ja... No niin. Tarkkaa tää pakkien järjestys täällä, niin et ne ei mene sekaisin nimenomaan tallissa. Muuten menee ihan homma vittu. No jos ne ei oo niinku tallissa, niin ihan sekaisin. Ei löydä mitään. Tässä on siis tapahtumassa joku kriittinen virhe. Ei mekään tätä siirry. Se on siinä ja pysyy. Siis lisävaloja irrottaa muuten rellusta. No se on rajojen sisäpuolella suurin piirtein. Ei se noilla naapurillakaan sen parempi ole. Leiri saatiin pystyyn mallikkaasti ja nyt olisi hyvä aika lähteä tutustumaan tuohon Lausitzringin rataan, jossa tapahtuma järjestetään. Hetki aikaa kuitenkin piti ihmetellä tallin ulkopuolella olevaa tuuletinta sekä melko isoa katsomaa. Sama puhallus. Ootko nähnyt noin korkeata katsomoa koskaan? No en kyllä. Hyvin tuuletettu. Tarpeeksi iso puhallus. Niin totta, onneksi on. Säätö on tässä. Ai niin siellä on ilmastoinnin säätö. Säätö pystyy säätämään. Eli siitä kun kääntää, Tulee, Pyörii heti nopeasti. kato pääsuoralle, tulee vastatuuli. niin on, kattokaa nyt. Tilannekatsaus. Jätskiä on. Kylmää juomaa on. Keli on ihan alright. Ei meillä on hätäpäivää tässä. Autoon tarvii lauantaiksi hakea. Jos sen tekee silleen perjantaina illalla, että täyttää. Tuo Lausitzring, eli viralliselta nimeltään Dekra Lausitzring, on moottoriurheilukeskus, jossa tänä viikonloppuna osallistumme Saksan Time Attack-sarjan osakilpailuun. Kerropa Sami meille, että mistä kohti tästä ajaisit näiden jälkien perusteella? Täältä. Vasta heitolla ja Ulkoreunasta, koska sit saa tonne... tää on niinku 50 metriä leveä rata ja sit kanttari on metrin pitkä tuolla, mihin pitäisi osua. Niinku. Tuo leveys johtunee siitä, että kyseessä on myös Euroopan ainut superspeedway-ovaali. Pari Skylinea tossa. Niin on joku, huomasin. Täällä on joku Nissanin festari. Niin paljon rakennettavia moottoreita ja huonoja vaihelaatikoita. Itse tapahtuma, eli Raisbrennen, on vuosittain noin 50 000 vierailijaa keräävä autofestivaali Euroopassa. Täällä ajetaan kiihytysajoa, time attackia, driftingiä ja vieraille on kaikkea maa ja taivaan väliltä, mitä festivaalilta voi vaan kuvitella. Me onnistuimme kuitenkin saamaan kutsun tällä saksalaislähtöisellä lentosiipialuksella kilpailuihin ja olemmekin erittäin otettuja siitä. Ensimmäinen tapahtumapäivä koitti. Ja tänään oli tarkoitus testata autoa, että se olisi mahdollisimman hyvillä asetuksilla huomiseen kilpailuun. Sääennuste lupasi pientä kuurtaista sadetta, mutta toistaiseksi keli näyttää ihan hyvältä. Kunnes meidän ensimmäinen ajovuoro.
Aika kiva keli löi tähän ekaan testiin meni. Sitä se eilen lupaskin. Päästään uimaan 20 kaikki. minuuttia 7 milliä vettä. Mä oon ennen nähnyt, että toi syyläri höyryä yläpuolelta tolleen. Joo, että ikinä paljon ihan samaa katsoin, vittu hirveä vesipatsattu. Joo, rata oli vielä äsken tuolla päässä kuiva, mutta täällä on ihan täys tulva. No niin Sami, ensimmäinen testisessio takana ja vaikka sää näyttää tälleen niin kuin, että täällä on vähän satanut, niin se oli pikkusen rajumpi sade kuitenkin äsken. Mitä sä itse mieltä? No joo, kyllä se muuttui monsuunisateeksi. Vettä tuli todella paljon siinä. Että ei se auto oli ihan niinku vesiliirrossa. Pois sieltä oli tultavaa. En kyllä ole tommosessa sateessa ollut ikinä ajamassa vielä. Vähän jännittää. Tää on tämmönen jäähdyti tällä saa. Arva kukaan hidastettuna YouTube-videolla tuo suus. Ennen seuraava testivuoro olikin hyvä tauko, joka antoi mahdollisuuden tutustua paikallisen kumihankauskulttuuriin. Very big. The car is so wide to begin with. How many horsepower? 1,500. No way! Se kun joskus sais säätää viileitä autoa. Saatanan kuuma. Toiseen testisessioon päästäänkin starttaamaan kuivalta radalta. Kyseessä on Samille entuudestaan tuttu rata, mutta toki hieman eri luokan autolla. No, täällä kuulee äärimmäisen huonosti, mutta toivotaan, että mikrofonit pelastaa meitä. Miten Sami, niin toinen setti takana, tällä kertaa päästiin ajaa kuivalla. Mikä fiilis? No fiilis jäi, sanotaan näin, että pöyssyt ei tuntunut niin pahoilta kuin olisi ottanut. Ainut mikä ongelma oli, että meillä oli vielä Ruotsista jäänyt säätöjä vähän päälle, että me keula pikkasen ylhäällä, niin se teki puskevuutta autoon. Niin kuin hitaissa mutkissa aika reilustikin, että siihen nyt tehdään ratkaisu seuraavaksi. Ja sitten toi rata on todella liukas, eli se yli 200 kilometrin tuntivauhdissa niin tahtoo rupea sutimaan, niin sille ei varmaan oikein voida tehdä mitään muuta kuin ottaa vähän kevyemmällä kaasupolkimella sitten. Että
Mutta muuten ihan hyvä fiilis jäi siihen, että siinä oli oikeastaan turhaa ajaa enempää kuin se 3 kierrosta, kun totesi, että auto ei ole semmoisessa balanssissa, että siitä se hyvä aika tulee. Että taitaa se nyt olla vissiin päivän paras tähän mennessä, mutta Kyllä. ei sillä nyt juhlita. Ei, se oli hyvä lämmittely ja nyt haetaan tänään vasta säätöjä. Kyllä, sitä vartenhan täällä treenataan. Juuri näin. It's a crazy car, to be honest. I'm not even sure what the base model is of it. The wing looks like a LKV thing, so it's completely crazy. Never seen something before, and I've been here many years, so good work, guys. Näkyy sisäpuolella, missä toi eristely. Joo. Niin eristen loppuu tohon noin. Uskaltais katsoa sormella ja koske. Ei se ois lämmin enää. Toisen testisession tulosten perusteella Sami teki pienet muistiinpannot paperille ja Mikko ja Henri selvittivät autoa vaivannutta pientä pompotusta. Sen jälkeen oltiinkin valmiita päivän viimeiseen testiin katsomaan, että miten Fat-Cat kulkee tällä Laustringin radalla. Mikä sessiosta tekee erityisen mielenkiintoisen, on hyvät katsojat se, että seuraavaksi tulette todistamaan, kun GTR GT3 lähtee haastamaan Samia ja Fat-Catia. Johan oli kyytiä. Otetaan seuraavaksi vielä kuljettajan kommentit siitä, että mitä hän oli mieltä tästä viimeistä ajosessiosta ja erityisesti tästä yhteistä kierroksesta, jota päästiin näin videomuodossa ihastelemaan. No niin Sami, ikisenä päivän viimeistä ajosta. Sehän meni ihan all right, kun ajoit sitten renkaat loppuun ja aikakin parani. Joo, aika parani mitä parani, mutta paljon parannettavaa. 1, 2, 3, kun se oli nyt se aika, mutta siellä on niinku, mä sanon, että toinen 3-4-5 sekkaa siihen väliin, että joutui niinku ihan väkisin ajaa, se meni melkein kilvaa ajokseen yhdenkaan, kun ei se tajunnut, että mä oon niin paljon nopeampi, niin sit tuli vähän rikkojen lajin luonnetta, mutta joutui oikeasti tosissaan pusertaa ohi. Joo, siinä oli aika montakin ohitusta ja katsottiin tuosta, tässä ihan maalisuoralla oli semmoisia tilanteita, että kilpakumppani tosissaan niin haasto jarrutukseen, että ei päästänyt ohi. Joo, ei, ja sitten en viittinyt ottaa sitä, että olisi voinut pidemmällekin laskea, mutta ei mitään järkeä, että ei tänne tultu romurallia ajaa, että täällä pitää kalustot jäädä ehjäksi ja seuraava kisa on kumminkin Assen, niin me ei käydä Suomessa, niin ei me ruveta koko autoa parsimaan. Just näin.
Sä pääst varmaan nyt vaihtaa vaatetta ja sitten alkaa insinöörille kuljettajasäät. Vettä huivia ajoissa nukkumaan, niin huomenna ollaan isku. Huomenna Alright. rikotaan rataennätys. Noniin, huomenna jatketaan. Yes, kiitos.